Oho, mitäs siellä kaikkea onkaan pöydällä? Siinä on vanhoja PC-raatoja. Näitä PC-raatoja sitä vaan täällä imuroidaan pölyimurilla. Saadaan puhdasta jälkeä. Ja miten tähän on sitten päädytty tällaiseen PC-raatojen puhdistukseen? Täällä noin tarkennettiin, niin saa vähän selvemmin noista jäljestä, mitä on tuossa koulutodistuksessa. Tässä on peruskoulun päästötodistus. Ihan hyviä numeroitahan täällä on. 778, 779 kansalaistaidosta. Ja sitten on liikunnasta 9 ja löytyy kaikennäköistä 10 näköjään teknisestä työstä. Ja kaiken kaikkiaan keskiarvo on 8,67, ei hullumpaa. Kyllähän tuommoisella paperilla ja tota kannattaa esitellä. Sitten on Helsingin Vallilla kaupungin päästötodistus sähköosastolta. Näköjään 8,8 on sieltä päästy. Täälläkin on ihan kiitettävän näköistä numeroa. 9,9, 10, 9,9, 10 ja 9 ja 10 ja 9,9. 8,8, siellä on äidinkieli näköjään 6 ja englanninkieli on kanssa 6. Kielitaitoa ei oikein ole, kun on enemmän tekniikan parissa ollut tekemisissä, että kuitenkin keskiarvo on ollut ammattikoulun päästötodistuksessakin 8,44, että ei se nyt ihan huonommasta päästä sekään ole. Sittenhän täällä on Vallilla ammattikoulusta näköjään 100 markan stipendikin tullut 30. päivä toukokuuta 87. Mihinköhän sekin raha on mennyt? Kai se on mennyt ihan elämiseen. Siinä on palvelustodistus, Karjalan tykistörykmentti ja on näköjään siellä on 4 kuukauden erikoiskoulutus viestimieheksi. Sieltäkin. Nykyään sitä ollaan siviilipalvelusmiehiä, kun oli porsaareikä siellä laissa. Siellä on todistusta. No, nyt näkyy taas paremmin. Siinä on 601 järjestelmäkurssi yhteen, Topcom 89 näyttäisi tuossa olevan. Ja on näköjään Helsingin puhelinyhdistyksen kurssitodistusta suoritettu tietokoneiden käytön peruskurssia. Ja täältä löytyy edelleen sitten Haikom 300 vaihdejärjestelmän perusteet ja tilaajatietojen määrittelykurssi. Nykyään mä vaan sitten seurustelen täällä tämän hymypojan kanssa. Tämän kanssa me ollaan oikein hyvät kaverit. Voidaan funtsia kaikkia avaruudellisia juttuja hymypojan kanssa. Tää on niin vakaa kaveri, että tää antaa semmoset varmat vastaukset aina kaikkiin kysymyksiin. Tämän hymypojan kanssa me vaan seurustellaan. Milloin tämä on muuten saatu? 27.5.82. No niin, eihän siinä mitään. Pitkäaikaiset kaverithan me ollaan tämän hymypojan kanssa ollaankin jo, että seurustellaan. Tänään onkin ollut hyvä päivä meillä hymypojan kanssa. Ollaan päästy pihatalkoisiin ja siellä on muuten ollut vähän sitten siideriä ja olutta ja makkaraakin tarjolla, että videotkin on sitten sen mukaiset, että kun on virvokkeet ollut, että kyllä me ollaan hyvät kaverit tämän hymypojan kanssa. Ja taas on Helsingin puhelinyhdistyksen todistus siellä. Mekaanikkokurssia, keskiarvo 8,6. Siinä on paperi vähän väärin päin. Todistusta riittää. On Siemens kouluttanut Haikom 300 järjestelmäkurssia yhteensä 56 tuntia. 92 näyttäisi siinä vuosilukua. Ja lisää todistusta. Täydennyskurssi 601 Topcom 200. On siinä Topcom 200 puhe faksipostikurssia 9.2.15 tuntia. Ja sitten on työteknisen koulun päästötodistusta. Tietomies, työteknisen koulun päästötodistus. Mitäs täällä nämä arvosanat? Täällähän
toi maksimiarvosana on vitosen. Täällä on fysiikkaa, piiritekniikkaa, sähköpiirustusta, sähkötekniikkaa, ykkönen ja tiedonsiirtotekniikkaa, tietokonetekniikkaa, viitosta, nelosta, kakkosta, nelosta, kolmosta, nelosta. Ja täällä on johtamista ja yhteistyötä ja keskustekniikkaa, puhelinjärjestelmät on viitonen ja se on vitonen muuten. Sähkömittaustekniikka on nelonen. Siitä oli muuten yhden ainoan kokeen perusteella, niin tuli toi nelonen, että mä olisin muuten saanut siitä vitosen. Se vähän harmittaa vielä tänäkin päivänä. Kovasti on kaiken näköistä papurua ja sitten tulee vähän, oi oi, kun nuo ruuvitkin kanssa lentelee tuolta. Siinä on Helsingin Puhelin Oy työtodistus näköjään 94. 19.8.94 on tosiaan Helsingin puhelinyhdistyksestä ja aivan melkein mikäs tää oli? Tää oli 19.8. 70 ihmistä tosiaan sai siinä samalla kenkää ja tää tosiaan sitten tää 94 työteknisen koulun päästötodistus, niin hetkinen, mitäs tää nyt oli? Niin 94hän tääkin, 19.8. ja sitten on kesäkuuta 94, niin työteknisen koulun valmistumispäivämäärä, että ihan melkein samassa kuukaudessa, seuraavalla kuukaudella, niin sai sitten potkut tuolta Helsingin puhelinyhdistyksestä, että kyllä koulutus kannattaa. Irti sanottu tuotannollisista syistä. Siinä se lukee. 70 lähti tosiaan samalla kertaa ja kyllä koulutus kannattaa. Siinä on osallistumistodistusta, sähköyliseasentaja, erikoistutkintoa, osatutkinto. Kiinteistöjen sähkötekniset tietojärjestelmät. Tampereen aikuiskoulutus, mutta kyllä se kannattaa. Kattokaa sitten näitä lukuja. Täällä on ihan pyöreä nolla. Verotettava pääoma tulo ihan nolla.